No niin, ja tervehän tuloa takaisin tänne näin. Mikä tää on? Technical difficultiesin pari. Joo, mä katsoin tuossa off-kameralla tosiaan niitä config-tiedostoja, ja siellähän oli uraani disaploitu. Jos jotain niinku ymmärrä taas ollenkaan. Vähän mietin tosta, että pitäisikö tehdä jossain vaiheessa niinkin radikaali ratkaisu, että poistaisi ne kaikki helvetin konfigit sieltä ja katsois mitä tapahtuu, käyn sitä uudestaan. Generoiko ne modit sen sinne takaisin ne konfigitiedostot. Jos se ei auta, niin sitten tekee vielä semmosen jutun, että nappaa noin modit tuota ja pistää tekee uuden paketin kokonaan. Puhtaat pöydät, sama modi, mutta modipaketti, mutta ihan niinku ilman mitään turhia ihme config-säätöjä. Nimittäin vähän alkaa ihmetyttää nämä jutut välillä. Mut joo, nyt on sitten uraani enabloitu. Mutta siinä on sitten semmonen juttu, että meidän pitää lähteä etsimään sitä uraani jostain mestolta, missä ei ole generoitu noita junkkeja. Joo, toi oli vissiin raudalla dusattu toi noin. Mennäs hakemaan vähän rautaa. Rautaa. Riittäskö yksitäkki? Eiköhän se riitä. Korjataan meidän vasara ja lähdetään etsiä. Tää jakso etsitään rautaa, kuulkaa. Tässä on blokkeja, menee vähän nopeammin. Sanois me etsitään tässä jaksossa rautaa, vai mitä mä sanon? En mä tiedä. Onks muita muut, mitä pitää korjaa? Mennään tonne. Tuonne päin vaan. Se on niinku suhkot lähellä ja vähän tommonen isompi alue, mitä ei tutkittu. Hei, täällä on joku mesta. Onks mä tutkinut tää? Onks tää mitä tutkit? Oon mä tutkinut. No niin, nyt ollaan uusien junkien alueella. Kuten varmaan huomaatte. Lataili vähän. Joo, vedetään tästä alas. Lappi on käteen menoksi. Pistäis toi tohon. Ja kohta ollaan laavassa. Mitenköhän syvälle se tulee se urani? Oh, come on hei. Voisitko vähän toimia paremmin? Mennäs tonne päin. Ups. Meneekin 25. Sitä aletaan kaivamaan ympäris.
No, vedetään tästä. Tästä vaan. Tää on kyllä helvetin hyvä toi Night Vision. Ei tarvitse torcheä. Yksi kappale. Sieltä sitä tuli saman tien helvekutti. Oliko siinä EMC? Ei, no tarvitaan sitä enemmän. Paitsi, että onko tossa... Uraani blokis. No niissä on. Paitsi nää piti vissiin tota... Tossa. Tommosen laitteella tota... Enrichment chamber tässä olla. Oisko ollut? Tällä vissiin piti vetää noin... Eiku hetki, ei tää. Mikä helvetti se on se IC2? Joku hitto. Niinku Orevarsin plantti, niin oikein. Tuolla noin pitäisi vetää noin... Uraani, niin niistä saa tota... Saa tota puoli. Ja niissä ei tainu olla EMC. Niin silloin saa näitä näin. Jo näissä ei oo EMC toki. Elikkä meidän pitää kaivaa. Tosin noikin varmaan sais kyllä pistetty ton tota... Project E:n konfliktiedostoon. Ton uraani... Oren. En oo ihan varma, pitää kattoo. Nimittäin tää on ihan... Hanurista, jos pitää lähteä... Hiton kaavassa kaivaa näitä uraaneja. Kolme uraania, jes. Joo. Okei, no meillä on nyt tossa mukavasti... Mukavasti sitä uraania. Onks mun leipää muuta? Pistinkö mä tänne leivät? Joo. Mennäpä takaisin. Minkähän tota... Tässä on Thermal Expansion, ne Shiningotit. Vois katsoa senkin konfigista, onko se disabloitu sekin. Ihan ihme ratkaisui tässä modipaketissa tehty kyllä. Ainakin mun mielestä. Ton Project E nyt ymmärtää, siinä oli disabloitu juttu siitä, niin... Mut toi AE2 Sky Stone Chest disabloinnit on ihan erikoinen kans, ja sit tää uraanihässäkkä on kans tämmönen, niinku ei mitään järkeä. Pistetään modipakettiin modi, mutta disabloidaan niistä sitten ne asiat, mitkä on helvetti tärkeimpiä juttuja niissä. Makes no sense. Vähän on vaikea tehdä ilman uraania noita IC2 tota, fuel rodeja. Ei oo Blood Moonia tullu vähän aikaa. Noin. Back in here. Oh wow, mulla satu yksi tommonen lisää. Oliks se noista EMC? Oo. Tykitellään sitä tonne taakse. Hetkinen, tossa puuttuu mut tommonen... Antimatterille. Eikö toi on Mark 1? Mulla on kakkosen siellä. Hei. Eikö mä oon täynnä? Hei, tässä koppelas tonne ja tollas tonne. Toi pois, pistää tollanen tilalle. Mistäs tosta noin, pistää tuon takaisin toi. Kaksi vissiin tarvittiin noit joo. Pistää tosta toi rilee tohon. Elikkä yksi.
ja ton tilalle yksi. Revitäs tää vaan pois, pistää tonne koneeseen. Saada vähän EMC:t siitä, niin... Eikö hetkinen, eihän mun voi heittää sitä sinne. No voihan pistää, kun sehän monistaa sen. Ei se kyllä hirveesti EMC:t ollu. Noin. Nää oli vissiin Mark 1 nää kaikki tää alla. Joo. Kyllä vaan. Kuis paljon täältä tää nyt on tätä materiaali? Mitäs me... No... Kupari riittää. Alumin press ingotteja. No siis meillä on tätä alumiinin pressiä vissiin tuolla... Täällä. Tehdään sitten muuten noin... Ingotit. Ja menee tonne. Noin ikään. Kulta meillä on vähän lopussa. Yellow right. No bronssi ei tuu mistään, kun se pitää tehdä. Verosingotteja tulee tuolta. Noin. No on meillä aika hyvin kaikkea. Rauta nyt voisi olla vähän enemmän. Ja kultaa. Ja timantteja. Mut kun saadaan toi monistuslaite tuota toimintaan kunnolla, niin ei perskele. Joo. Pitäisi tota IC2 tota paja sitten kaivaa tuolla Guaryllä. Ei ehkä ihan näin iso. Kaivaa semmosen jonkun pienen onkalon jonnekin maan sisään ja tekee tosiaan sit semmoset, että sinne ei pääse muuta kuin tolla Staff of Travelingillä. Ton Enderion hässäkö. Se vois olla ihan mage. Hei, pitäisikö meidän koittaa tehdä semmosia... Mitä nää on? Travel-ankkureita. Yes. Siihen tarvittiin noita pulsetin kristalleja. Ja ne oli Ender Pearleilla tehtiin, joo. Ja sitten rautaa tarvittiin, mitä meillä on tossa noin. Vai olisiko mulla jopa? Ei mulla oo valmiiksi. Taas tuota rautaa. Sitten tänne viimeiseen tosta noin. Tää näköjään onkin kaikennäköisesti ihmeellistä. Se oli muistaakseni näin, kun sitä tehtiin. Jos en ihan väärin muista. Pulsitikin Iron, kyllä. Siinäkin on EMC. Mutta tehdään nyt tälleen näin. Tehdään nyt tälleen. Tarvitaan Conduit Binderikin. Tehdään nyt aluksi 2 näitä. Tarvitsis nää sähköä? Joo, katsotaas muuten. Ah, niitä on vähän tullut. Tarvikaan noin sähköä. Kohta selvi. Katsotaas timanttia tuolta muuten. Elikäs. Eiku missään helvetissä meillä on tuota binderia. Onks meillä tää? Oisko tossa keskikerroksessa? Täällä ehkä tsäkällä voisi olla. Komposiitti ainakin. Eiks tästä tehty sitä? Joo, itse. Joo. Ne piti keittää, muistaakseni uunissa. Puhu sinne.
No mitä helvettiä toi? Okei. Nois pitää tehdä noita. Tehdä 4. Noin varmaan riittää. Itse asiassa otan vähän lisää noin. Nyt riittää. Noin. Tosta. 4 tollasta. Sitten. 4 tollasta. Tässä otetaan 1 tohon. Katsotaan. Aika helvetin siisti. Paljon tää käyttää energiaa. Olikohan tässä joku maksimimatka, mitä tuo pystyy tota matkustaa? Ei hitto. Tää on aivan saatana hieno. Cool. Taas toi pois tosta. Tehäs katkas nyt tälleen, kun kerta mennyt tämmönen on. Pistetään vaikka. No pistetään tohon 1. Noin. Sitten vielä tännekin toinen. Vaikka tuo. Noin. Ai hitto! Aika saatana hieno. Kyllä se jonkun verran tätä energiaa käyttää tosta. Aha. Niin täällä pystyy nimeen näitä. Cool. Mikäs tää on? Paja. Ei hitto. Aika mahtava. Aika mahtava setti. Yes. Missä sitten me... Onko kuori täällä? Ei. Olisiko se tossa yläkerrassa? Olisiko se täällä? Täällähän se. Ei ihan hirveen kauas kumminkaan vittis lähteä. Voisi jonkin tohon noin tehdä se. Se on varmaan ihan tarpeeksi kaukana. Kaivetaan joku pikku monttu. Jos tehdään se tota IC2 toi reaktori, niin se on hyvä olla vähän kauempana. Jos se räjähtää, niin se oikeesti räjähtää sitten ihan kunnolla. Noin. Otetaan noin dörtit tosta käytössä. Suljetaan. No, pistän herra jostas. No, oliks mulla hitto, ei mulla on noita tortsenäkään. Pitää tulla pistämään. Voi nimittäin vähän spawnaa vihollisia tänne sitten, jos ei oo tortseita ollenkaan. Noin. Heitetään tommonen vaikka tuohon noin toi. Sitten katsotaan, pystytäänkö me teleporttaa tonne täältä saakka. Ai helkutti. Aivan älyttömän siisti.
Pitää vaan muistaa latata aina. Pitää melkein tehdä useampi tommonen. Tai yksi tommonen varalle tonne reppu, että jos käy semmonen accident, että ollaan tuolla jossain maanuumenissa sitten, että loppuu energia tosta noin, niin ei sitten tarvi ihmetellä. Tota on kiva ihmetellä. Noin, käydäs pistää vähän Torgenia sinne vielä. Sinne niin, se vois mun nimetä muuta. Niin se kaksi workshop. Yes. Ja tänne pistän toi Guar porskuttelemaan. Vaikka tuohon noin. Tarvitsee vaan sähköä jotenkin. Tuolla taisi olla Enderi, oli joku tommonen langaton systeemi, millä pystyy energiaa siirtämään. Tsekat taas. Joo, tämä. Selvä. Pystyykö täällä? Ei vitsi, tarvitaan ihme juttu. Niin noita päitä. Voi helvetti. Noin mitä hetken tommosta sitten. Ei sit tehdä sellaista. No voidaan me tänne tehdä joku oma pieni tommonen Big Reactors reaktori. Ei se on vaikea tehdä. Joo. Hypätäs tonne noin. Ja voitais melkein jättää tää episode tähän näin. Jatketaan ensi kerran lisää. Jatketaan ton IC2 workshopin rakenteluun. Katsotaan, jos vaikka tehtäis toinen tommonen Enderi on toi staffi. Eli mulla on täällä jossain toista. Ei oo. Joo. Ja sit jotain. Eiku meillä on tää niitä. Noita. Paitsi ne tarvii tota laavaa. En mä niitä halua. Mikäs tossa on normaali tommonen? Joo. No joo. Katsotaan tosiaan ensi kerralla mitä tehdään. Pitää toi... Varmaan joskus off-kameraan käy vähän hakkaamassa tota... Urani, tai sitten katon ton Project E:n konfigista, pystyykö sinne pistää ton Urani Oren sinne niin, että sen pystyisi sitten monistaa. Koska tää on vähän nihkeä nyt, jos pitää tehdä joku satana uranikaivuoperaatio, niin ton hemmetin kauas. Tehän se mikä ihan hirveä operaatio olisi kyllä. Siinäkin on vaan sit se, että pitäis reaktori tehdä. Vieläkö tää kaivaa? Katsotaan tuleeko tänne tavara. Miks noi mennoi lapisit tonne? Vai eiks mulla oo lapisia tuo seinässä? On se siellä. Miksi ne meet on? Onko siellä väärinpäin toi? Joo, se on väärinpäin. Si on väärinpäin, joo. Insert. Nyt sinne varmaan menee. Olisiko ne mennyt jo? En tiedä. Käydä kattoo se vielä. Jos ei meni, sitten mene.
menni sinne. Mahtavaa. Joo, jätetään tähän näin. Jatketaan ensi kerralla. Tsekataan, onko mä pistänyt tota urani sinne, jos olisi sen saani. Sitten monistellaan vähän urania. Tehdään ore washing planttia ja kaikennäköistä muut siistiä. Eikö tässä pysty ilman tota hässäkkää vetämään? Ei pysty. Okei, no ei haittaa. Jes, nähdään ensi kerralla. Moro.